Kaksi ja puoli anne jäljellä. Se oli joku 2.20 suurin piirtein. Siitä menee tuomari näyttämään. Turpa kiinni. Niin. Kerro. Se voi enää puhua. Hyvä Janne! Tule! Okay.
se puristaa paskaa ulos sieltä maasta. Puresta, puresta, puresta! Se puristaa vielä paskaa ulos sieltä. 1 minute! Purista! 1 minute! 1 minute left! Pidä pää alhaalla! 1 minute left! Vai muuri vai? No sit jossain vaiheessa nää kellotkin venkee. Pakeni alueet, eikö sit kun varoitus tulee? Let them fight. Nyt sit kiinni kuin sika limppuu nyt. Eikö taas niin pikelää, kun mä oon tuon ulkopuolella? Niin lähti. Otetaan 3 haittaa ja sitten ympäri. Näkyy tällä, mutta ei kuulu. Pakenee! Noi! Se on toinen varoitus, kun se pakenee! Toinen varoitus on 5. Joo! Janne! 10, Janne! Vaan. Tarkkana! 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 Tarkkana, Janne! Etu, etu! Noi! Yes! Joo, tuosta se lähti. Ei se edes lähtenyt työnnöstä, se ei lähti itse juoksemaan. Kyllä se niin paljon paskaa.